Toinen teistä joutuu vastustamaan väitettä ja toinen puolustamaan. Ja eurorahalla ratkaistaan kumpaa kumpikin tekee, kruuna vai klaava? Klaava. Kruuna, eli te saatte valita, vastustatteko vai kannatatteko? Mitä? No se selviää ihan pian. No. Vastaa vai puolesta? Puolesta. Selvä. Elikkä teillä pitää kiistellä tästä asiasta, että euroedustajille maksetaan ihan liikaa palkkaa ja kulukorvauksia. Te puolustatte, te vastustatte. Hetkinen, siis vastustan kulukorvauksia vai väitettä, että niitä maksetaan liikaa? Vastustatte sitä väitettä, että niitä maksetaan liikaa, aivan kyllä. Niin. Eli niitä ja te puolustatte, että ei makseta liikaa. Ei minusta. Minun kokemukseni perusteella ei siinä nyt miljoonia ansaita, että nehän on hyvin epätasaisia nämä palkat ja palkkiot, koska minun aikana niin esimerkiksi italialaiset saivat kaksinkertaisen palkan meihin verrattuna. Ei minusta palkki ole liian suuri. Menikö tämä nyt oikeinpäin? Siis, kyllä. Teidän mielestä ne maksetaan liikaa? Minun mielestä ne maksetaan liikaa. Hetkinen. Anna mennä. Apua. Maksetaanko liikaa vai ei? Maksetaanko liikaa euroedustajille palkkioita ja palkkaa? No kyllä euroedustajille tietysti maksetaan sikäli liikaa erilaisia kulukorvauksia, että se houkuttelee toimimaan tavalla, joka oikeuttaa erilaisiin kulukorvauksiin ja tuota noin, se altistaa moraaliselle korruptiolle. No ei siinä ole tilaa millekään korruptiolle noilla rahoilla. Ja silloin, jos minua korruptoidaan, niin tarvitaan paljon enemmän. Kyllä minä annan luovutusvoiton nyt Donnerille. Selvä. Tämä on liian vaikea. Kiitoksia, hyvä Terve. Tässä tuli kyllä molemmin puolin argumentteja, mutta hiukan jäi vaisuksi nyt Halla-ahon. Kyllä. Halla-ahon, niin kuin, teillä olisi ollut populismiin mahdollisuus tässä oikein kympillä, mutta ei irronnut. Tämä tuli niin näkkiä ja vastus oli liian kova. Ilmeisesti olen samaa mieltä. Mutta koska tässä nyt mitattiin enemmän retoriikkaa kuin sisältökysymyksiä, niin armahdamme kaikki paikalla olevat muut ehdokkaat. Teidän ei tarvitse nyt paljastaa julkisesti, että haluaisitteko mahdollisesti pienentää tulevia palkkioitanne tai etujanne, jos satutte pääsemään sinne parlamenttiin. Kiitoksia. Hyvä, hyvä. Kiitoksia. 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 Tämä tentti oli tässä.